Setasta se tulee esille. Ei sullakaan mikä kyllä hyvin mene. Vittu kun mä painan jarruun, niin mä oon nokalla, niin... Ai. Ei vittu, tää on oikeesti teurastamista. Ei tällä voi mennä niin. Ai saakeli. No niin. Ei kun... En mä tiiä. Ei kai. Ei vittu, ei tää auto pysy pystyssä enää. Eikä sen takia se ei anna pisteitä, kun siinä on se frek. Että tänne autot menee niinku ihan loppuun asti. Ei niin. Ei vittu missä me omettiin. On mun vaiekeppi ja takapyörät. Kattokaa minua nyt. Nyt ei oo edes vittu pyöriä enää. Me meni kyllä jarrulevyillä. Ei myy. Kato, me olin siinä. Ei mulla oo edes pyöriä. Ai. Nolle. Oi hetkä, ei ollut 5. Ei tää.